Hei, tehdäänpä tänään tämmönen kokemusvideo, niin Volkswagen e-upista. Ja mulla on tämä nyt ollut 3 vuotta, tai kesäkuussa tulee 3 vuotta, ja yksityisleasingin kautta. Ja se on, mikä se nyt olikaan tämä K-auto, kun se nyt oli tämä, joka sen tarjosi. Ja silloin 3 vuotta sitten, niin oli autolle tarve, ja mä sitten mietiskelin, että no, mitenköhän tämä nyt menee, ja silloin tämä yksityisleasingin homma niin alkoi nousemaan niin enempi ja enempi esille. Ja kovat epäilykset oli asian suhteen, ja, mutta sitten mä ajattelin, että kun se tuli ihan ok tarjous, niin mä sitten mietin, että no, pitäähän se kokeilla. Ja täytyy sanoa, että eipä niitä ylläreitä ollut. Ja nyt tää alkaa leasingisopimus aika olemaan loppu. Niin. Kohtahan se pitäisi miettiä, että mitä sitä sitten seuraavaksi tehdään. Mutta katsotaanpa vähän tätä e-uppia ensiksi ja lähdetään ajelemaan. Ja me sitten samalla tuossa vähän pohdiskelee sitä, että minkälaisia ajatuksia tästä jäi mieleen. Joo, eli katsotaanpa ensiksi tämä semmonen homma, että pannaan tämä auto käyntiin. Me täältä naputaan lämmityksen täysille. Ja katsotaanpa kauanko siinä menee, kun lämpötila lähtee nousemaan. Täältä, eli 2 astettahan siellä on suunnilleen ulkona vissiin nyt lämmintä. Ja 2 asteista ilmaa tulee tuolta lämmityslaitteesta. Niin katsotaanpa kauanko se menee, että se alkaa lämpiä. Tämä on ainakin tämä e-upin yksi semmoinen vahvuus ollut tämä talvikäyttö. Vaikka niin hullulle kuin se tuntuukin, niin toimintaselle putoaa tietenkin radikaalisti tämän lämmityksen takia. Mutta sitten taas vastaavasti semmoisena niin käyttötalviautona, sanotaan 0-15, mitä tällä alueella niin yleensä paljon pakkasia on, niin se on kauhean mukava, kun se lämpiää tosi nopea. Ja se on ainakin yksi tämmönen niin itselle, mikä on sähköautoilun tämmönen niin yllätys tavallaan se, että sepä ei olekaan tämmöisen arkitalvikäytössä, niin se on ollutkin yllättävää hyvää. Ja joo, siitä toimintaseteistä sitten puhutaan tuossa sen jälkeen vähän lisää, kun mä lähden ajaamaan. Ja nyt voi jo katsoa, että tässä ajassa, mitä nyt ei ollut, niin lämpötila on puhalluslämpötila on noussut jo 18 asteeseen. Ja lämmintä alkaa tulemaan. Tietenkin nyt ei ollut mikään pakkaskeli, mutta ihan tämmönen normaali. Otetaan silleen, että tuo lämpötila nousee sinne jonnekin. Itse asiassa mä en tiedä, mihin se nousee, mutta minä voisin kuvitella, että varmaan siltä semmoista todennäköisesti 40 asteista jopa saattaa tulla. Mutta odotetaanpa hetki. Joo, eli minäpä laitan tähän ajan, että kauan meni, että alkoi tulla 40 asteista. Ja tosiaan ulkolämpötila oli, ei nyt vielä tarkista, mutta se oli minusta +2. Ja eipä siinä. Lähdetäänpä liikenteeseen ja jatketaan keskustelua. Range-asioista sillä lailla, että 169 kilometriä näytti nyt aamulla rangeksi täydellä akulla. Ja se lämpötila oli se +2. No, onhan se tietenkin aika vähän, niin jos ajatellaan niin mitä autojen toimintamatkat yleisesti on, ja tähän polttomoottorikäyttöiset autoilijat aina hyvin herkästi takertuu tähän, että kun sillä ei pääse. No, kyllähän se tietenkin totta on, että jos haluaa sitä pitkää matkaa ja peräkerran peräänsä, niin onhan siinä rajoitteensa. Toisaalta sitten taas niin tämäkin auto silloin, kun tätä ostettiin, niin ajatus oli silleen, että se pääasiallinen ajomatka, mihin me tätä tarvitaan,
niin maksimimatka on noin vähän reilu 30 kilometriä suuntaansa. Eli 60 kilsaa päivässä. Ja siihen nähenhän niin kyllähän se tuo range riittää vallan mainiosti. Ja varsinkin kesäkäytössä, niin jos pitäisi jotakin arvioida, niin 3 päivää pystyy käymään töissä sillä, ettei tarvitse ladata ollenkaan. Ja sitten taas, jos ajatellaan sitä, että talvikäyttöä, niin no tästä minä en ole ottanut kuvia enkä faktoja ylös, mutta semmoinen oma hia-arvio on, että se niin kuin puolittuu siitä maksimimatkasta. Eli hyvin yleisesti näyttää kovemmilla pakkasilla, sanotaan, että yli 10 asteen pakkasilla, niin se range putoaa täydellä akulla sinne 100, 120, 130 kilsaa. Ja yli 20 pakkasilla, niin se on sillä aika lailla 100 pinnassa. Että onhan se toisaalta vähän, mutta jos se päivämatka on se 60 kilsaa, niin siihen riittää illan vallan mainiosti. Ja toinen juttu on sitten se kaupunkiajo. Niin kaupungissa on toi, mitä paljon, tämä nyt oikeastaan voisi olla kaupunkipyörityksessä meillä tämä e-uppi niin pääasiassa, niin se haivaa omiaan siellä. Muutenkin pienenä autona kätevä ja sillä lailla hyvää, mutta ymmärrän kyllä pointit siinäkin, että jos jollakin on niinku ajatuksia siihen, että no eihän niillä pääse, no siitähän sitä voi jokainen sitten kuutioida, että miten se sitten kokee. Ajettavuudesta, niin olihan se hämmästys, kun ekaa kerran pääsi e-uppia ajaamaan. Ja siitä täytyy taas sanoa, että se oli semmoinen niin kuin outo juttu sinänsä, kun auto on pieni ja näyttää sille, että se on niin kuin kauhean, että ei sillä voi tehdä niin kuin mitään. Mutta jos verrataan niin kuin normaali uppiin, niin tässä tuo akusto on tuolla auton pohjassa, niin se vakauttaa tätä ajoa niin kuin, siis hämmästyttävän paljon. Joskus tulee semmoinen fiilis jopa, että on niin kuin tyyli jollakin karttinkin autolla ajaminen. No, se on nyt on liioittelua, mutta se, että kun se painopiste on alhaalla, niin se toimii niin kuin, tosi niin kuin mukavasti niin kuin maantieajossa ja ihan moottoritielläkin, että jopa hämmästyttävää hyvin. Ja itselläkin on paljon ollut isoja autoja, millä on ajanut. Niin siihen verrattuna niin on ollut tosi hyvä peli. Mutta mennäänpä seuraavaksi tuonne moottoritielle. Jos mietitään tätä tämmöisen pikkusen sähköauton suorituskykyä, niin sanotaan näin, että eihän se sillä moottoritien nopeuksissa ole mikään semmoinen valtava miniä, mutta tämmöistä käytännön tehoa, varsinkin kaupungissa, niin et sä koskaan jalkoihin jää. Ja se on sillä lailla niin kuin yllättävän niin kuin pirteän tuntunen, koska se voimansiirto tai sähköinen voimansiirtohan tekee sen, että se teho eli vääntö tulee niin kuin koko ajan sieltä niin kuin täysillään. Ja sitten nyt kun ajetaan tämmöistä moottoritienopeutta, nyt on 100 vauhti ja 100 rajoitusalueella, niin se ei tämä juuri niin kuin kummia mistään muustakaan pienestä autosta, että ei voi olla niin kuin semmoista mitään niin kuin poikkeuksellista kerrottavaa, jos näin voisi sanoa. Ja sitten jos mietitään niitä yksityisleasingin kustannuksia, niin normaali autoilijahan on tietenkin, sitä ei tule ehkä monesti ajateltua, semmoisia niin sanottuja piilokustannuksia, kun jos ajatellaan sitä, että vaikka ostat halvan auton, niin mitä kustannuksia sulla on siinä polttoaine, verot, vakuutukset, katsastukset, renkaat, huollot, korjaukset ja kaikkea semmoista. Ja
sillä, että sitten saisi rehellisen sitä vertailusta, että onko se uusi sähköautoilu yksityisleasingillä, vanha polttomoottoriauto, kaikki ne kustannukset, että onko se niin vertailukelpoista, niin minusta ei, ehkä semmoista vertailua ei edes kannattaisi tehdä. Johtuen siitä syystä, että no, onko uusi ja vanha auto ekanakin semmoisia asioita, joita kannattaisi vertailla keskenään, niin minun mielestä ei ehkä ole. Ja sitten jos niitä haluaa vertailla, niin katsoisi nyt kuitenkin tässä samaan kokoluokan autot ja tekisi niitä vertailuja sen perusteelta. Mutta tästä EU-pista, niin tässä on ainakin semmoisia hommia, että tämä on helppo laskea. Me olen tämän sopimuksen tehnyt silleen yksityisleasingistä, että se on 15 000 kilometriä vuosi. Ja hinta on 322 euroa kuukaudessa. Eli siitä on kyllä niinku helppo laskea se, että mitä se sitten niinku maksaa. Ja se 322 euroa kuukaudessa, niin se sisältää kaiken muun, paitsi sähkön, mitä tarvitaan ajamiseen, ja vakuutuksesta. Ja onko se sitten halapa tai kallis tai muuta, niin jos olisi ollut kristallipallo ja tiennyt, että sähköautojen hinnat pomppaa ylös, niin tämä EU-uppi olisi kyllä kannattanut ostaa silloin aikoinaan itselle. Tämä maksoi silloin niin 18 900 ja käsittääkseni tänä päivänä niin saa tästä 3 vuotta vanhasta autosta vissiin suunnilleen saman. Katsotaanpa tuolta nettiautosta vaikka sitten vertailuhinta siihen, että mitä se oli. Ja onko se siis ollut kannattavaa? No ei, mutta eihän se autoilu koskaan ole kannattavaa. Ja sanotaan näin, että ainakin omakohtaisesti, niin onhan tämä ollut valtavaa huoletonta. Huollossa mä oon käyttänyt tämä kahdesti. Oikeastaan mitään korjauksia ei ole ollut. Se oli joku jarrupäivityshomma, mikä tuli takaisin kutsuna. Eli se nyt ehkä jonkunnäköiseksi viaksikin voidaan laskea, mutta se on vissiin ihan... No, se on korjauskutsu, niin sitähän se tarkoittaa. Ja sitten yksi huolto, en tiedä yhtä mitä tekivät. Ei oikeastaan edes kiinnostanut mitä tekivät. Ja muutenhan se on luvaa ajamista. Ja sitten kun meilläkin kotona on tuo Type 2 pistoke, niin se latausaika, niin se sillä 7,5 kilowatilla, eli kaksivaiheisena kun se lataa, niin se latausaika on ehkä siellä jossakin 7-8 tunnin luokka. Eli aivan helposti ehtii ladata. Ja itse asiassa meillä on toinenkin sähköauto, niin, eli ID4. Niin siinä on sama homma, että ei se meillä ole koskaan ollut sitä tilannetta, etteikö olisi ehtinyt ladata. Enempi ollut siitä kiinni, että onko muistanut panna töpseliä seinään. Ja sitäkään ei ole vissiin tapahtunut kuin kertaalle, että ei ole muistanut ladata. Ja sitten tähän yksityisleasingin vielä lisänä, niin tosiaan tämä sisältää kausittaiset renkaanvaihot ja säilytykset. Eli renkaispommaakaan ei tarvitse itse tehdä, vaan ajaa vaan liikkeeseen ja ne vaihtaa siellä sitten aina ja pitävät tällä niin kuin kausisäilytyksessä sitten. Ja kuuluu siis pakettiin. Ja sitten huollon sijaisauto kuuluu pakettiin. Ja, eli siinä paketissa oli tosiaan kaikki muut paitsi tuo vakuutukset. Jos nyt vähän vilkastan, niin nopeus on 100. Ja siinä näkyy hetkellinen kulutus tällä kelillä. Ja eipä siinä oikeastaan muuta. Videon lopuksi, niin tehdäänpä tässä moottori vielä ensin tämmönen kiihdytystesti. Katsotaan miten se käytännössä tämä kiihtyy sitten tämä E-uppi. Ja loppuun vielä vaan kommentit sitten siitä, että no, laittaisinko uudestaan vai enkö laittaisi uudestaan. Eli katsotaanpa miten tämä kiihtyy. Ei mitenkäänkö lyö sutiin.
Joo, eli siinä oli 100-aseen kiihtyvyys ja useampaahan ei saa tällä alueella ajaa etes. Niin tota. Niin, laittasinko sitten uudestaan yksityisleasingillä EU:lle? No tota, ite on, mulla on joku semmonen ajatus päässä, että jos mä en oikein tiedä, mistä se johtuu, ei tällä ole mitään perustetta, mutta tuntuu näin, että jos yksityisleasingistä pitää maksaa yli 500 tai yli 600 euroa kuukaudessa, niin jotenkin tuntuu, että mä sen auton silloin haluan ostaa itselle. En mä osaa sanoa, mikä siinä on se peruste, enkä nyt jaksa alkaa perustelemaan. Mutta tota, jotenkin se vaan tuntuu sille, että tämmösen halvan kakkosauton pihapyöritykseen, niin sen mä voin ottaa yksityisleasingillä. Ja tota, sitten jos miettii silleen, että no, sopimuksen voi tehdä, nyt muistin, että sopimusaika, mutta ainakin 3 vuotta ja 4 vuotta. 3 vuotta mulla ehdottomasti maksimia, kun mä tykkään vaihtaa autoja ja kokeilla erilaisia kulkuneuvoja. Ja niin, joo. Ja sitten hinta tietenkin tässä 322. Niin olen mä kyllä sitä miettinyt, että jos uuden e-upin nyt saapii sillä 322 eurolla kuukaudessa, niin mä ehkä tulen ottamaan sen, mutta mä en ole vielä ottanut sitä, koska mulla on tota auton käyttötarve, niin tässä kesän ja syksyn aikana niin on sen verran pieni, että mä ajattelin, että mä en vielä ottanut sitä. Ja mulla on kyllä toisena vaihtoehtona, on ihan käytetty, tai ehkä jopa uusikin, polttomoottorikäyttöinen auto. Yllätys. Ja tota, mutta se vaan johtuu siitä, että mulla ehkä haluan kokeilla taas vähän erilaista kuin mitä mulla ei ole, tai semmoista, mitä mulla ei ole aikaisemmin ollut. Mutta summa summarum, niin kakkosauto, kaupunki, lyhyttä ajoa, niin sanoisin näin, että kyllähän tämmönen yksityisleasingi, pieni auto, pienellä kuukausi liisausmaksulla, niin onhan tämä aika helppo ja huoleton. Toki pitää muistaa, että se 3 vuotta se maksu sitten pyörii koko ajan, että sopimuksestakin vissiin irti pääsee. Mutta sanktiota on sitten sen verran, että ei tuskin kannattaa päästä irti. Niin kyllähän se niin kuin lähtökohtaisesti tarkoittaa sitä, että vakituinen työ on hyvä olla alla, että pystyy ne leasingin maksut maksamaan sitten sen takuun varmasti sen 3 vuotta. Ja sitten muuten näistä autoilun kustannuksista, niin mulla kaveri Jussille taas terveisiä, niin on kerännyt kuukausittaisia, että paljonko on maksanut, niin autoilun kustannukset kuukausitasolla, kun hän lukee kans niin paljon säännöllisemmin nyt niin tämmöisellä vastaavalla EU-pilla. Ja me on taas ollut opintovapaalla talven, niin mä en ole sillä käytännössä ajanut tällä EU-pilla juuri yhtään. Eli siinä mielessä mä maksut taas muuten sitä leasingin maksun kilometriä turhasta, koska kilometriä ei ole vaan tullut. Mutta mä lisään ne johonkin tähän. Ja eipä siinä oikeastaan muuta. Tämmöistä yleistä kokemushöpinä juttua EU-pista. Ja jos, kun me ajattelin, että näitä esittelyvideoita on sen verran paljon näistä, että turhaan me näitä teknisiä tietoja alan tähän pläräilee, mutta ajatuksia tästä ja kokemuksia tästä liisaamisesta ja EU-pista ja talviajoista ja rangista ja niin poispäin. Katsotaanpa nyt. Tämmönen tuli tällä kertaa videosta ja ei kai siinä. Tehdään tuosta ID4-osasta vaikka tässä jossakin vaiheessa videoja. Ei kai muut. Palataanpa taas seuraavalla videolla johonkin aiheeseen. Ei se ookko. Ei kun keikko.